Ja viidentenä hän ensimmäisen kierroksen jälkeen oli Mika Laitinen. Nuorten MM-kisaryhmään kuuluva lahjakas hyppäjä, joka tekee todella kauniin hypyn. Sukset vähän tuossa ilmalennon aikana pelaavat ja loppuun saattamisessa on Mikallakin varmaan vielä harjoittelemista. Neljäntenä Risto Laakkonen, 86 metriä ensimmäisellä kierroksella. Ristolla on vaikeuksia ponnistuksessa, se näkyy tässäkin hidastuksessa. Ponnistus on myöhässä ja hyppy jää sen takia 10 metriä lyhyemmäksi kuin AP:llä esimerkiksi. Kolmantena ensimmäisen kierroksen jälkeen oli Niemisen Anssi, Jyväskylän oma poika, joka on viime viikkojen aikana päässyt todella hyvään kuntoon. Ja tekee tässä hyvin kauniin hypyn ihan loppua myöten, alas tulot ja kaikki mukana. Ja tuomaritkin arvostavat hypyn 17 ja 18 pisteen välille. Ja toisena oli Nykäsen Matti. Ja Matti teki todella kauniin hypyn. Hän ei Jyväskylässä varmaankaan tule antamaan voittoa helpolla muualla. Siinä näkyy hidastettuna tekniikka, jossa jokaisella hyppäällä on varmasti oppimista. Se on viimeisen päälle hiottua. Ja niin kuin näette, niin alas tuo myöten todella kaunis hyppy. Ja ensimmäisen kierroksen jälkeen johtaa Nikkolan Ari-Pekka, joka hyppäsi todellakin 96 metriä, eli juuri K-pisteeseen. Ponnistus on ihan hyvä ja ilmalentokin pientä suksien vaappumista, mutta tuossa lopussa varmaan näette sen, että hyppy tulee tasajalkaan ja sen takia tuomarit arvostavat sen pari pistettä huonommaksi kuin Matti Nykäsen ensimmäisen hypyn.